Ääni käheänä jo tuosta melomisesta, mutta väsynyt, mutta virki. Ei mitään, tuossa on aika makea esitys meillä. Joo. Miten hienoa olla toimittaja. Ja näitä asioita me istuttiin. Avajaisiin Suomen tasavallan presidentti Sauli Niinistö ja rouva Jenni Haukio. Kiitoksia, Hanna! Hassan kansallispuisto! Hassan kansallispuisto! Hassan! Vihittiin pareja ja kaikenlaista tällaista niin kirkollista meininkiä. Miltä näyttää? Hienolta, tosi hienolta. Päivähän on ehkä paras.